I'll be the best above all the rest, put me to the test, expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing, new focus, no guessing, just bold and obsession, all in his possession. You got their attention, I'll leave an impression and take a redemption, just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free. Tervetuloa mukaan Spring Starttiin. Mä olen Katariina. Ja mä oon Ville. Ja me tehdään lasten ja nuorten säätiön Spring-ideakilpailua. Spring on ideakilpailu 15–19-vuotiaille. Springissä etsitään ideoita, jotka muuttaa maailmaa. Tässä striimissä me saadaan kevään 2025 Springin voittajilta inspiraatiota ideointiin, opitaan ideoinnin 5 askelta ja hehkutetaan tätä ideakilpailua niin paljon, että jokainen teistä haluaa hakea mukaan nähtyään tämän. Ylipäätään se hakeminen on niinku ensimmäinen askel siihen idean toteuttamiseen. Sitten me ollaan todella kiitollisia sun ajasta ja sun neuvoista. Never limit your thinking. Never be afraid to fail because we can learn and grow from it. Expand your ideas. Pitäisi olla sellainen niin kuin BAM! Me tultiin tänne, me halutaan pelastaa maailman. You should ever give up on your ideas, even if your first ideas aren't as original. Just don't lose your motivation over something. Mä oltiin kerta kaikkiaan hämmästyneitä, miten upeita ideoita teillä oli ja minkälaisella drivilla te kaikki esiinnyitte. Voit osallistua Springin kavereiden kanssa sellaisella idealla, joka tekee teidän mielestä maailmasta paremman ja toiveikkaamman. Teidän idea voi olla vaikka kampanja, joka vaikuttaa johonkin paikalliseen asiaan tai ratkoo globaalia ongelmaa. Tai sitten se voi olla ihan uudenlainen tuote, joka vastaa johonkin tarpeeseen. Itse asiassa yksi kevään voittajajoukkueesta kehitti juuri tällaista tuotetta. Lähdetään tsekkaa, miten kalaheijastimen tarina sai alkunsa. Mä oon Klaara. Mä oon Teija. Mä oon Hilda. Mä oon Leena. Ja mä oon Karo. Ja me ollaan Kalaheijastimet. Miksi kala pääsi turvallisesti tien yli? No? Koska se heijasti. Tällä hetkellä kaikkien teidän heijastimet on valmistettu muovista. Me ei voida kuitenkaan kokonaan luopua niistä. Tiesittekö myös, että jopa 50% kaikesta kalastetusta kalasta voi joutua hävikkiin? Meillä on keino, jolla me ratkaistaan nämä molemmat ongelmat, ja se on kalaheijastimet. Meidän tavoite on kehittää sellainen materiaali, jolla voisi korvata nykyisissä heijastimissa oleva muovi. Tämä meidän materiaali valmistettaisiin kalan nahasta ja suomuista ja myytäisiin suoraan heijastinfirmoille, jotka etsii parhaillaan ympäristöystävällisiä vaihtoehtoja. Kysyntää tuotteellemme siis löytyy. Meidän kalaheijastimia tarvitsee jalankulkijat, pyöräilijät, lemmikit, kaikki, jotka tykkää liikkua pimeällä. Me ollaan kaikki Otoniemen lukion luonnontiedepainotteisen linjalla, jolla meidän kaikilla on yhteinen kiinnostus ja uteliaisuus kehittää uusi materiaali. Meidän vahva ystävyys näkyy meidän tehokkaassa yhteistyössä. Meidän mielestä kalaheijastimet on askel kohti kestävämpää tulevaisuutta. Seuraavaksi me aiotaankin keskittyä tutkimaan tuotantoprosessia ja sen kautta myös kustannuksia ja mahdollisia allergeeneja. Me ollaan Lissabonissa. Meillä oli sellainen kemian kurssi, se alkoi joulukuussa ja siellä meidän piti tehdä tutkimus jostain aiheesta. Siis mun äiti itse asiassa antoi vähän inspiraatioa, että eikö heijastimet olisi aika mielenkiintoinen ja sitten me kiinnostuttiin niistä. Me haluttiin korvata heijastimissa olevan muovi jollain toisella biomateriaalilla
niin sitten me mietittiin esimerkiksi simpukoita ja jotain kierrätysmetalleja. Meidän piti tehdä se sen kemian kurssin aikana, niin sitten me mietittiin jotain, jota on helppo saada ja myös just silleen loistaa. Niin sitten me mentiin kauppaan taskulampunkaan ja osoiteltiin ja me oltiin silleen, että kyllä tämä aika hyvin heijastaa. Sitten me loput päädyttiin siihen kalannahkaan. Tuossa ideoinnissa on ehkä oppinut myös siitä, että hyvä pohjatyö on niinku se tärkein. Että sä et oikein voi tehdä niinku mitään isompaa, jos sä et niinku tiedä niitä perusfaktoja aluksi. No musta on ainakin tosi siistiä nähdä, että kuin avuliaita kaikki asiantuntijat on, niin se on tosi siistiä. Yksi iso yllätys on ollut ehkä silleen, että kuinka paljon epävarmuutta tähän kaikkeen sisältyy. Sitten pitää vaan mennä sillä tiedolla ja neuvoilla, mitä saa niin kuin eteenpäin, mitä pystyy. Mutta me ei ehkä tajuttu, että kuinka paljon niinku työtä tämä oikeasti vaatii. Me mietittiin tosi paljon tässä alussa, että jos me valmistettaisiin jotain niinku prototyyppiä. Me ei olla niinku edes lähelläkään vielä sitä, kun oikeasti tämä vaatii niin paljon kaikkia ideointia ja niinku sellaista selkeyttämistä ennen kuin me voidaan oikeasti niinku valmistaa jotain sellaista. Nyt me yritetään vaan niinku saada tämä idea niinku valmiiksi. Toisinaan hyvä idea ei vastaa selvään tarpeeseen, vaan luo ihan uusia mahdollisuuksia ja parempaa elämää. Me käytetään esimerkiksi arjessamme paljon sellaista teknologiaa, jota ei oltaisi ehkä osattu kaivata ennen kuin joku keksi sen. Keksimistä ja kehittämistä on tarvittu esimerkiksi siihen, että meillä on käytössämme langattomat kuulokkeet, videopuhelut tai digitaaliset matkaliput. Myös yksi kevään Spring-voittajatiimeistä lähti kehittämään aivan uudenlaista teknologiaratkaisua. Nyt tutustutaan Thrifty Swipeen. My name is Sarah. I'm Mikaela. I'm Venice. We are Thrifty Swipe. I love shopping, and I think most of you guys do too. But did you know too much can cause harm for our environment? What if your next outfit didn't hurt the planet but helped save it instead? Welcome to Thrifty Swipe, where fashion meets sustainability. Did you know that each year, an average person creates 80 tons of textile waste? In total, it makes almost 100 million tons of waste. And yet, we still can't find clothes of our style in thrift shops, or it is too expensive in normal shops. Just imagine how massive the amount of textile waste is created by overconsumption and fast fashion. But with our app Thrifty Swipe, youth or frequent shoppers in Finland can buy, sell, donate, or even trade their clothing. From the start, users are introduced to a swipe-based introduction, where they would swipe right to clothes they like or left to the clothes that they don't. This creates a custom algorithm to make sure future recommendations are in your style. Unlike other apps, ours only focuses on clothing, and we have a trading feature, which, if you're bored with your clothes, you can always trade with someone else. We realized the struggle of going from a normal lifestyle to a more sustainable one. That is why we created a reward system with in-app points, motivating the users to be more engaging. Thrifty Swipe will be accessible to all in app stores, Play stores, and online websites. Thrifty Swipe isn't just a marketplace. It is a movement that encourages you to make a difference, whether you're clearing your closet out or looking for your next outfit. We came up with this solution based on our own experiences going thrifting, and it is very time-consuming. But with our team's new ideas and passion for sustainability, we are confident that we could help our environment by creating a culture of reuse, sustainability, and mindful consumption. Ready to change the way you shop? Join Thrifty Swipe and make sustainability stylish, one swipe at a time. We had so much fun. Yeah, we learned a lot from this study trip. Yeah. We decided to take this idea to spring competition when we ourselves had struggled with experiences with thrifting, and also other people have also experienced the same problems as us. So we decided why not create a new solution for everyone to experience and to enjoy. Before our summer job, we thought that
In the summer job, we would develop our app with actual coding and programmers, but then we learned that our goal during the summer job was actually not to develop the app and maybe make the prototype in this 1 month, and we were gonna talk to a lot of people from a lot of companies and have a lot of sparring sessions to learn. After talking to many experts like the software developers and many other business professionals, we learned that we have to really make a solid foundation and a solid plan for what the idea is going to be, how it's going to work, the marketing, the strategies. So I think now our goal is mainly on learning and knowing more about the secondhand industry and also marketing and strategies. Toisinaan ideat on vastauksia maailmanlaajuiseen kysyntään, ja tällöin samaa asiaa voidaan kehitellä samanaikaisesti eri puolilla maailmaa. Ei siis pidä pelästyä, vaikka ongelmat tuntuisivat suurilta, koska voi olla, että just sulla ja sun kavereilla on sellainen näkökulma, josta ratkaisua kannattaa lähteä kehittämään. Yksi Spring-voittajaideoista lähti rohkeasti ratkomaan polttoaineisiin liittyviä kestävyysongelmia. Nyt otetaan selvää, mistä syntyy Biolöpö. Moro moro! Me ollaan Biolöpö. Meikäläinen on Niklas, Elias, Markus ja Eetu. Ja me ratkaistaan Suomen tieliikenteen riippuvuus fossiilisista polttoaineista tuottamalla sekä myymällä kotimaista biokaasua. Me ollaan Biolöpö. Fossiilisten polttoaineiden riippuvuuden ongelman keskiössä ovat hiilidioksidipäästöt. Myös öljyn tuotannon ja kuljettamisen ympäristökuormitus ovat merkittäviä globaaleja ongelmia. Sähköautojen akkujen vaatimat mineraalit ovat rajallisia. On myös poliittinen näkökulma. Suomeen tuotaessa öljyä ulkomailta se tarkoittaa sitä, että rahaa kulkeutuu pois. Riippuvuus öljystä heikentää omavaraisuutta, jolloin kriisitilanteissa huoltovarmuus on heikko. Biolöpö ratkaisee tämän ongelman hiilineutraalilla biokaasulla. Biokaasua varten kerätään uusiutuvaa biomassaa, esimerkiksi peltobiomassaa, lantaa, lietteitä tai ruokahävikkiä. Jätteestä valmistetaan seos, jonka mädäntyessä syntyy biokaasua. Pienellä hienosäädöllä ja jatkojalostuksella se on tieliikennekelpoista. Biokaasun tuotanto on nopeasti laajennettavissa kansainvälisille markkinoille. Biolöpö voisi myös olla mukana muuttamassa Suomen nykyistä autokantaa biokaasulla toimivaksi. Bensiini- tai dieselmoottori voidaan muokata kaasulla toimivaksi eli konvertoida. Entäs meidän tiimin kokoonpano ja motivaatio? Meillä kaikilla on palava mielenkiinto ideaamme ja luonnontieteitä kohtaan. Meillä löytyy osaamista niin kemiasta, biologiasta, fysiikasta, matematiikasta kuin maantiedosta. Automiehinä haluamme autoilun olevan kestävä tapa liikkua koko Suomessa. Me haluamme tehdä Suomesta energiaomavaraisemman ja haluamme löytää ekologisen ja edullisen vaihtoehdon fossiilisille polttoaineille, sillä viime syksynä meidän kaikkien elämäämme tuli pieni punainen Mersu, jolla Niklaksen tavoin haluamme huristella Suomen tieliikenteessä monta vuotta. Moro moro! Me ollaan Biolöpö. Jännitys on läsnä, mutta ollaan tehty parhaamme. Oltiin tuolla matikan tunnilla. Siellä tuli pyöriteltyä kaiken näköisiä liikeideoita ja muutenkin ihmeteltiin maailmanmenoa. Ja Eetu ja Niklas oli ollut sellaisella vastuullinen yrittäjyyskurssilla ja siellä kuului Springistä. Meillä on autot tärkeitä, niin energiasta muutenkin ollaan kiinnostuneita, ollaan tällaisia luonnontieteilijöitä kaikki. Niin tuli tämä biokaasuajatus ja sitten päätettiin osallistua tähän. Meidän alkutavoite siinä talvella kautta keväällä oli ihan se, että me vaan päästään edemmäs ja edemmäs pidemmälle siinä kilpailussa. Nyt kun me päästiin finaaleista jatkoon ja ei ole semmoista selkeää päämäärää, että nyt me tehdään toi juttu, vaan syvennetään osaamista biokaasualalla. Tässä kesän aikana on tullut opittaa just, että mitä piirteitä idealla ja niin yrityksellä pitää olla, että se on niin kannattavaa ja järkevää sitten alkaa jatkojalostamaan sitä, että on saanut työkaluja, että pystyy tunnistamaan sitten näitä asioita ja piirteitä. Isoin yllätys on ollut ehkä meille se, että henkilöautoliikenne, niin kuinka siinä biokaasun käyttö niin on käytännössä kuopattu. Että toki vaikka tehdään biokaasulaitoksia, niin se lisää sitä kysyntää
ja tulee henkilöautoja sille alueelle, mutta kun se valmistaminenkin on lopetettu nyt, se on siellä sähköautoissa, mutta taas sitten biokaasussa on tulevaisuus siinä raskaassa liikenteessä ja työkoneissa. Olipa kiva kuulla, miten jokaisella tiimillä on ollut omanlaisensa Spring. Vaikka kaikki nämä ideat on tosi erilaisia keskenään, niitä yhdistää silti tietyt asiat. Ja näistä meille seuraavaksi lisää kertoo ideoinnin asiantuntijat. Ja hei, nämä vinkit kannattaa ottaa talteen. Jos haluaa tulla tosi hyväksi siinä, mitä tekee, niin musta semmoinen tosi hyvä ohjesääntö on, että silloin kannattaa rakastaa ongelmia, eli kysymyksiä, eikä niinkään sitä ratkaisua. Ratkaisua kaipaavan ongelman tunnistaa siitä, että se on joku sellainen ilmiö tai haaste, joka merkittävästi heikentää ihmisen tai jonkun muun elämän hyvinvointia, turvallisuutta, elämänlaatua tai terveyttä, tai sitten uhkaa planeetan kantokyvyn rajoja. Musta tärkein asia, mikä pitää ottaa huomioon, kun alkaa ratkaista ongelmaa, että sä oikeasti koet sen ongelman merkitykselliseksi. Silloin kun sulle itselle se ongelma on merkityksellinen, niin se antaa sulle motivaation, sisäisen motivaation työskennellä pitkäjänteisesti sit sen ratkaisun kanssa ja innostaa muut mukaan. Hyvän idean tietää siitä, että se alkaa tuntua tosi hyvälle. Täällä jotenkin sisällä tulee sellainen vähän niin kuin kylmät väreet alkaa tulee. Ja sitten tulee sellainen olo, että hei, mä haluan kertoa tämän jollekin muulle. Silloin kun sulla on se idea ja joku sun juttu, niin se on tärkeää, että sä kerrot siitä mahdollisimman monelle ihmiselle. Sä kerrot niille niitä juttuja, mitä useampi siitä kuulee, sitä useampi ihminen voi siitä innostua ja sana lähtee leviämään. Mun mielestä ideoinnissa on parasta ihan kaikki. Ja erityisesti se, että sitten kun sulla on itselle semmoinen olo, että tämä on jotenkin ihan mahtava, niin sitten pääsee jakaa kavereiden kanssa siitä ideasta. Siinä on jotenkin parasta koko ideoinnissa. Ideointi on intuitiivinen iso prosessi. Niin sit mun mielestä todistaa sen, että se idea on kaikkein pyhin ja tärkein juttu, mikä on syntynyt johonkin tarpeeseen tai intohimoon tai tämmöiseen. Se synnyttää jonkun ongelmanratkaisuun, jonkun idean. Niin se idea itsessään mun mielestä niin valitsee sen kohderyhmän. Ja aina pitää palata sen idean äärelle ja huolehtia, että se säilyy, ettei lähdetä sitten toteuttaa jotain kohderyhmän toiveita. Tosi monilla ihmisillä voi olla samoja ideoita, tosi monet ihmiset on lahjakkaita samoissa asioissa ja miksi jotkut lopulta kehittyy tosi hyväksi on se, että ne vaan aloittaa sen tekemisen jostain. Ja sitten on ihan supertärkeää, että kukaan ei ole koskaan kehittynyt missään tosi hyväksi ihan yksin. Tiimihenki on todella tärkeä jokaisessa yrityksen tai projektin rakentamisessa. Ja se on ihan perusasioista sit loppujen lopuksi kiinni. Ollaan ystävällisiä toisilleen, ollaan motivoituneita siitä, mitä yhdessä halutaan saavuttaa ja tsempataan toisia huolimatta siitä, että välillä voi olla vaikeitakin aikoja. Hyvä tiimi koostuu pelaajista, joilla on monipuolista kokemusta, osaamista ja jossa toisaalta jokainen pystyy tuoda erilaisia näkökulmia keskusteluun, koska tämä sitten loppujen lopuksi lisää luovuutta, ongelmanratkaisukykyä ja toisaalta sitten vie siitä ideasta ihan siihen käytäntöön toteutukseen. Mun mielestä nuorelle yrittäjälle kaikkein tärkeintä on se kokeilun halu ja uteliaisuus. Et pelkillä ideoilla ei vielä välttämättä pitkälle pötkitä, vaan se, kuka sen toteuttaa hyvin ja lähtee kokeilemaan, oppimaan erehdyksen kautta ja sitten oppii uudestaan, niin se on kaikkein tärkeintä. Vaikeudet tiiminä täytyy aina kohdata yhdessä. Eli huolimatta siitä, että joku yksilö saattaa kohdata jonkun vaikeuden omassa tehtävässään, niin on tärkeää, että tiimi yhdessä lähtee ratkaisemaan niitä kaikista vaikeimpia asioita. Umpikujat ideoinnissa on ihan mahtava juttu. Niistä kannattaa olla tosi kiitollisia, koska se kertoo sille, että mihin suuntaan kannattaa lähteä. Et kun sä kierrät täältä tai kierrät täältä, niin niitä kutsutaan niin innovaatioiksi. Et kannattaa olla kiitollinen kaikista esteistä. Oman idean kehittäminen kannattaa aloittaa miettimällä omia arvoja ja sitä, mikä on itselle tärkeää. Minkälaisen jäljen te haluaisitte jättää maailmaan? Springin nettisivuilta löytyy inspiraatiokortit ja materiaalit, jotka auttaa jokaisen ideoinnin alkuun. Eli ei muuta kuin omaa ideaa kehittelemään. Springiin on aikaa osallistua vuoden loppuun saakka Springin nettisivuilla. Hakemuksen voi tehdä kirjallisena tai videohakemuksena suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Kaikista ideoista 12 lupaavinta pääsee kilpailussa jatkoon ja saa tukea ideansa kehittämiseen Suomen huippuosaajilta Helsingissä järjestettävässä Spring-viikonlopussa. Käydään vähän vielä fiilistelemässä, miksi Springin kannattaa osallistua.
Ihmiset ja ruoka. People, the coaches, the accommodation was amazing. Meillä on mahdollisuus puhua erilaisten sparraajien kanssa, asiantuntijoiden kanssa. Että me niinku saadaan niin paljon hyviä vinkkejä. Wonderful people. Have fun, choose a good team, and choose an idea that you're passionate about, because if you like what you're doing, it definitely makes the process easier. Uusia, tuoreita, rohkeita näkökulmia. Kaikki niinku uudet ihmiset ja niinku yhteydet, mitä täällä luo. Ja sitten myös tää niinku energia. Ottakaa ilo irti tästä koko kilpailusta. Se on se tärkeä juttu. Tää on hieno matka. Me ollaan päästy eteenpäin täältä, vaikka ei olla voitettu. Ja vähän niin kuin yhteistyöllä syntyy jotain sellaista, niin kuin mitä ei ole koskaan ennen nähnyt. Ihana on verkostoitua muiden nuorten kanssa. Täällä on kaikille järjettömän ihanat ideat. Tämä tuo nuoret fyysisesti yhteen pohtimaan sitä, että minkälaista tulevaisuutta he haluavat rakentaa. Koska sehän rakentuu tänään ja se rakentuu nuorten voimin. Nuoria, jotka oikeasti haluaa vaikuttaa ja oikeasti haluaa tehdä sitä muutosta. Joka vuosi mä hämmennyn siitä, miten hyvin nämä tiimit on. Sen lisäksi, että ideointi on kivaa, ne 3 tiimiä, jotka voittaa ideakilpailun, saa palkinnoksi kesätyön ja opintomatkan, joiden aikana ideaa saa tehdä todeksi. Tässä oli nyt niin monta hyvää syytä osallistua, että me jäädään innolla odottelemaan teidän kaikkien Spring-hakemuksia. Ja hei, antakaa meille palautetta tästä striimistä ton yhden nerokkaan keksinnön eli QR-koodin avulla. Ja nyt me päästetään teidät irti ideoimaan toiveikkaampaa tulevaisuutta. Moi moi! Moi! Hakekaa ehdottomasti. Välillä se idea voi tuntua vähän semmoiselta hupsulta ja sulla voi olla vähän semmoinen epävarma olo, että kannattaako mun hakea, että voitaanko mä kuitenkaan. Mutta tää ei ole niinku voitosta kiinni. Et mun mielestä tää koko matka on ollut tosi siisti. People like sheep move feet, heard it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. And when they try to change, you can say no, free me.